Evästi luuttaa, Jarkko Karsikas, puolustusvoimien digitalisaatiojohtaja. Jos väitetään, että hyvin rakennettu ja opetettu tekoäly voisi olla ihmistä parempi työkalu myös puolustuksessa, se on lähtökohta. Miten puolustusvoimat tällä hetkellä suhtautuu tekoälyyn? Tekoäly on, sitä käytetään meillä oikeastaan tällä strategisessa suunnittelussa, tällaisena käytetään termiä musta hevonen, eli, eli tekijä, jota ei nyt välttämättä pystytä kovinkaan tarkasti ennustamaan, että mihin kaikkialle se vie. Ja nythän tuota, niin kuin puolustuskomplekseissa ympäri maailman tekoäly on otettu tosi isona tekijänä, mutta niin tekoäly kehitystä maailmanlaajuisesti puolustus tai tällainen ar armeijavetoisuus, niin sehän ei toteudu siellä, vaan tämä on, tämä on hyvin pitkälle, tässä on muuttunut niin kuin historiallisesti tapahtunut merkittävä muutos, että tekoälykehitys tapahtuu itse asiassa ihan tällaisen, sanotaan, että siellä on nämä isot amerikkalaiset toimijat, Google, Amazon, Facebook, Apple, Microsoft, sitten tällaisia pienempiä jotain Uberia, Teslaa, Netflixiä, jotka viestää eteenpäin, kiinalaisia, siellä on Baidu, Tencent, Alibaba, Nämä on niitä, jotka vievät sitä kehitystä eteenpäin. Tietenkin rahamaailma on merkittävä tekijä. Ja sitten niin tuota, tässä puolustusteollisuudessa on sitten omat aloitteensa, mutta, mutta tuota, toimijoina maailmanlaajuisesti niin ollaan, ollaan selkeästi näitä isoja pienempiä. Sanot, että tämä on niin kuin poikkeuksellinen käänne tässä näin. Eli, eli monestihan se on ollut tosiaan puolustusvoima tai armeijan vetosta se teknologian kehitys. Miten, Kyllä, miten, joo. miten se suhteutuu nyt sitten tekoälyn soveltamiseen armeijassa nyt, nyt ja tulevaisuudessa? Itse asiassa se, sillä, sillä tavalla, että me, me pyrimme seuraamaan kehitystä ja katsomaan, että missä niin kuin nämä tekoälyratkaisut, joita jota, niin siviilimaailma soveltaa, niin miten ne voisivat soveltaa sitten tällaiseen niin kuin puolustuksellisiin tai ä, sotilaallisiin käyttökohteisiin, jota sitten taas puolestaan on niin kuin hyvin, hyvin monenlaisia. Eli, eli ihan samalla tavalla me tuskaillaan hallinnon byrokratian kanssa kuin kuka tahansa muu ja halutaan tehdä älykästä hallintoa. Ihan samalla tavalla me halutaan, halutaan tehdä vaikka, no esimerkiksi vartiointi on hyvin tyypillinen kohde, jossa jossain kone, konennäyn soveltaminen on niin kuin ihan kaikkialla poliisilla tai siis viranomaisilla ja yksityisyrityksillä ja muilla. samalla tavalla me niin kuin näitä kohteita tarkastellaan niissä. Miten puolustuksessa tekoäly voi olla eniten hyötynä? Ja se, mitä me haluttaisiin välttää, koska siis tosiaan meillä ne käyttökohteet on ihan, ihan yhtä moninaisia kuin, kuin yhteiskunnassa yleensä. Lähtien sieltä hallinnosta sitten liittyy hyvin paljon tällaiseen niin kuin oman, oman toimin, omaan toimintaan, toiminnan tehostamiseen, toiminnan parantamiseen, logistiikkaan. Meillä kulkee valtavat määrät materiaalia ihan varuskuntia. Ja siis on ihan samoja kohteita kuin missä tahansa muualla. Ja lopun perin sitten siellä toisessa päässä, kun mennään siihen sotilaallisen voiman käyttöön, niin me, meillä on niin kuin vielä niin kuin jakaantuu tietenkin niin kuin, puolustuksellisiin, omasuojaamiseen liittyviin ää, toimenpiteisiin, ja sitten on niin kuin, nämä tällaiset niin kuin, ää, tuho tuhoamisvaikutukseen pyrkivät toimenpiteet, joita, joita on taas puolestaan hyvin, hyvin ää, niin kuin, et, jonkun materiaalin tuhoaminen, ja sitten mennään siihen niin kuin, ultimaatti, joka on se vaikea kysymys, joka on sitten, niin kuin, ää, henkilöihin tai, tai niin kuin, tappava voiman käyttö, ja, ja siihen liittyvät tekoälysovellukset, mutta ne on niin kuin, tavallaan siellä, siellä toisessa ääripäässä, ja niihin liittyy, liittyy kyllä, niin mutta siis tämähän on sama ihan tällä yhteiskunnassa muutenkin tekoälyllä, että valtavan haastavia ja eettisiä kysymyksiä. Mutta mun mielestä tähän, mutta on, pakko ottaa tämä esimerkki tästä, tästä niin kuin tekoälyautossa. Että jos auto, joka, joka niin kuin ajautuu tilanteeseen, jossa, jossa niin kuin tietyllä tavalla meillä on, meillä on kohtaamistilanne, väistämättä tulee onnettomuus ja sulla on niin kuin valittavana siellä niin kuin mummo, lastenvaunut tai äiti, kenet valitsen, ja nythän tuota, ihmisellähän tätä valinnanvaikeutta ei ole, koska ihmisen reagointikyky ei mahdollista tätä valintaa, niin eettisenä kysymyksenä ihmisen kohdalla meillä, meillä ei tarvitse tekee jotain, todennäköisesti se ei ole pystynyt tekemään niin kuin valintaa näiden, näiden kohdalla, mutta tekoäly, jolla on sensorit kohdallaan, niin minkä se näistä valitsee, tämä on niin kuin se eettinen pohdinta, jota joudutaan tekemään, tekemään sitten siinä, siinä asiassa, että voidaanko tällaisen sääntöä rakentaa, en minä tiedä, mutta samalla tavalla me ollaan hyvin paljon näissä samoin kysymysten äärellä silloin, kun mennään tähän, tähän niin kuin, niin kuin tavallaan kuolettavaan tekoälyyn, mutta siinäkin on vielä monia asteita, että voidaan ajatella niin kuin tällaista man in the middle, Eli sulla on niin kuin tavallaan henkilö, joka tekee sen päätöksen tai sitten sulla on niin kuin, tai man in the loop tai man on the loop, joka on niin kuin tavallaan sulla on valvova ihminen siellä ja sitten vasta päädytään siihen täydelliseen autonomiaan ja, ja niin kuin tavallaan, että siellä ei välttämättä sitä ihmistä ole siellä loopissa mukana jolloin niin kuin me, me, on niin kuin itse asiassa niin mun näkökulmasta niin tuota, kuin olisi keskustelussa pystyä niin kuin myöskin, myöskin osoittamaan, osoittamaan, se, että, että, että tuota, ei välttämättä me haluta, haluta heti hypätä tällaisen kyllä ei keskusteluun, vaan me nähdään siinä paljon harmaan sävyjä. Suomessa puolustusvoimat tietenkin turvaa kansalaiset ja yhteiskunnan toimintaa ja rauhaa ja on, on tota, perillä siitä, miten puolustetaan. Onko tämä tämmöinen tekoälyn ja, ja tietokoneajattelun lisääntyminen, niin voiko se olla meille jonkinlainen uhka? Me päädytään oikeastaan siihen pohdintaan, pohdintaan siinä, että niin kuin mikä on meidän etujen mukaista. Meidän etujen mukaistahan on, että maailma pelaisi sääntöjen mukaan. Se, se palvelee meidän etua tällaisena järjestyneenä länsimaisena yhteiskuntana, joka joka on kuitenkin niin, kuin, niin tuota, pieni kokonaisuudessa. Me ei niin kuin missään nimessä, nimessä, ole, olla se, joka määrittää maailman kehityssuunta. Niin meidän, meidän etujen mukaista olisi, että tähän tekoälyn maailmaan syntyisi niin selkeät säännöt ja niitä noudatettaisiin. No nyt kuitenkin. Me tiedetään jo, että, että koska tämä on tällainen teknologia-alue, joka, jonka niin kuin potentiaali on vielä tavallaan realisoimaton, niin kuin se, me, me ei niin kuin edes tiedetä mihin kaikkeen se menee, nyt me puhutaan hyvin paljon tänä päivänä tällaisista kapean tekoälyn sovelluksista, mutta se, että mitä tulevaisuudessa tulee, niin se on, se on niin kuin vielä voisiko sanoa näin niin kuin hämärän peitossa. Ja nyt tuota, kun lähdetään katsomaan niin kuin realistisesti, niin, niin tuota, tällaiset isot toimijat kuin Kiina, Venäjä ja USA, niin ne ei tule ratifioimaan mitään kansainvälisiä sopimuksia, jotka liittyy tekoälyyn. Se on vain fakta. Ne, tää on niin kun, kyse on niille valtioille strategisesta teknologisesta etulyöntitekijästä. Ja, ja, ne eivät tule ää, niin, tota, kansainvälisiin sopimuksiin mukaan. Näin ollen kuitenkin niin kun me olisi tarpe tarpeellista saada aikaan se keskustelu ja ikään kuin tällainen niin kansainvälinen paine siihen, että siellä sitä sääntelyä ja säätelyä tapahtuisi, jotta, jotta, tästä tekoälystä ei muodostuisi niin kun uhkaa. Ja yleensäkin niin kun tämä, tämä tekoälyn, tekoälyturvallisuus on mun mielestä niin sellainen, sellainen keskustelu, joka meillä niin isosti on vielä, vielä niin kun, aloittamatta. Se liittyy moneen muuhunkin kuin, ei pelkä, kuin pelkästään tähän, tähän sotilaalliseen toimintaan. Mutta niin tuota, kyllähän se, niin kun, se, se, riski on olemassa, että jos me niin ajaudumme liikaa, liikaa niin kun, ää, tässä ei pitäisi ajautua tällaiseen kyllä ei keskusteluun, koska on näitä olemassa näitä reaalitekijöitä siellä taustalla, kuten mainitsin tosiaan nämä isot valtiot, vaan, vaan pitäisi pystyä niin kun, katsomaan, että ku, miten paljon voidaan saavuttaa tällaista positiivista kehitystä ja, ja yleistä säätelyä. Eli nyt kun maailma on digitalisoitunut jo ja kehitysnäkymät on vielä hurjemmat kaikkea potentiaalia edes tiedetä, niin, niin minkälainen se sodan kuva tällä hetkellä on? Että onko se muuttunut? Kyllä, kyllä, se on muuttunut ihan merkittävästi tietenkin ja, ja niin kuin tavallaan sota elää ajassa. Ja mä, mun on pakko pikkasen vetää historiassa taaksepäin. Eli 60-luvulla itse asiassa tapahtui niin kuin merkittävät jutut, kun amerikkalaiset keksi täsmäpommitukset silloin. Ja tuota, Neuvostoliitossa ymmärrettiin jo tuolloin, että niin kuin tämä mullistaa maailman. Eli enää ei tarvinnut ampua ydinaseella, kun pystyy ampumaan pommilla. Ja, ja saamaan niin normaalilla pommilla saman vaikutuksen. Ja tietyllä tavalla tämä täydentyy tuossa 80-90-luvulla hyvin vahvasti tällä erikoisjoukkomallilla, erikoisjoukko tietenkin aseiden tarkkuudet lisääntyy koko ajan. Ja nyt tietyllä tavalla tämä AI on niin itse asiassa vielä täsmällisempi. Se on tavallaan tällaisen erikois, erikoisjoukkotoiminnan jatke, jolla päästään niin aivan kiru, kirurgisen tarkkaan niin tuota, ikään kuin vaikuttaa, Se voidaan ajatella jotain hahmon tunnistamisia ja muuhun liittyviä, liittyviä järjestelmiä, niin nehän on ihan, ihan niin ne erilaisella tarkkuudella ja tämä tällainen äh, kollateraalinen vahinko, mitä voidaan jollain sotilaallisella toimenpiteellä niin aiheuttaa, niin verrataan nyt 500 kilon pommia tai, tai niin kyberasetta, niin onhan siinä niin kuin jonkinmoinen ero siinä, että paljonko siinä voi sivullisesti aiheutua vahinkoa ja tietyllä tavalla tämä, tämä, niin kuin se, on, se on tavallaan tämä, tällainen AI-pohjainen asejärjestelmä on niin voiman fokusoimisen väline tänä päivänä ja siinä sotilaallisessa ajattelussa. Mehän tiedetään jo tänä päivänä yhteiskunnasta, yhteiskunnasta että tuhoamissota ei tänä päivänä ole oikein pop. Sitä niin kuin terroristit ja muut tavallaan yrittää siellä, siellä toiminnassa yritetään tehdä, mutta muuten halutaan saada aika kirurgisen tarkkoja iskuja ja, ja niin kuin, tämähän on niin kuin nähty, nähty viimeaikaisessa kehityksessä. Toki sitä perinteistäkin sotaa on, mutta se on niin kuin rajoittuneempaa enemmän. Se ei niin kuin tue valtioiden poliittisia tavoitteita ja muita. Ja, ja siis sodan kuva on muuttunut ja tavallaan nämä uudet, uudet teknologiat mahdollistaa entistä, entistä tarkemmin. Et ehkä minä niin kuvaisin sitä muutosta kuitenkin, että su, suurin muutos on se niin kuin vieläkin se ää, niin kuin tavallaan sotilaallisten toimenpiteiden tarkkuuden kasvaminen yhä entisestään.